Tervetuloa venyttelyyn. Tarvitset tilaa ympärillesi ja jumppa-alustan. Tämän jumpan on suunnitellut ja ohjannut Sanni Teitto. Pyöräytä ensin hartioita ja ota hieman lantiota leveämpi haara-asento. Ja heilauta kädet rennosti puolelta toiselle. Nosta kantapää ylös, että saat isomman kiertoliikkeen. Anna käsien olla ihan rentoina ja heiluta niitä vain puolelta toiselle. Sitten nopeuta hieman tahtia ja voit nostaa käsiä ylemmäs keskellä. Hyvä. Ravistele käsiä. Ja kierretään sitten jalkaa puolelta toiselle. Heilauta käsiä vastakkaiseen suuntaan. Pidä keskivartalo tiukkana ja voit koskettaa varpailla maahan tai sitten pitää jalan kokonaan ilmassa. Tämä on samalla myös hyvä tasapainoharjoitus. Ja vaihdetaan toinen puoli. Kosketa ensin varpailla ja vie kädet vastakkaiselle puolelle. Voit myös nostaa jalan kokonaan irti. Näin saadaan avattua lonkkia. Hienoa. Ravistele vähän ja pyöräytetään sitten olkapäitä oikein isosti ympäri. Seiso hyvässä ryhdissä ja hengitä syvään. Vie sisään hengityksellä kädet korkealle ylös, kurota vähän taaksepäin ja ulos hengityksellä sukella jalkojen välistä. Hengitä sisään, taakse taivutus, hengitä ulos ja sukella jalkojen väliin. Jatka oman hengityksen tahdissa. Vielä pari kertaa. Hyvä. Jää sitten ylös. Ota toisesta ranteesta kiinni ja nojaa etuviistoon. Vedä toisella kädellä, jotta saat tuntumaan lapaluiden alueella venytyksen. Venytä toista puolta. Ja vaihda taas toinen käsi. Vedä vuorotellen kummastakin ranteesta. Hienoa, laske kädet alas. Nosta sitten kädet suoriksi sivuille ja tehdään kylkivenytyksiä. Venytä kylkeä, tuo toinen käsi toista kättä kohti ja vaihda toinen puoli. Pidä koko ajan aina toinen käsi kuitenkin suorana vartalon sivulla. Hyvä. Ota sitten leveä haara-asento ja laita polvet ja varpaat samaan suuntaan. Taivutetaan kylkeä niin, että vie vastakkainen ranne vastakkaista nilkkaa kohti. Ojenna samalla toinen käsi suoraksi ylös ja vie katse myös ylöspäin. Jos tämä on liikaa, niin voit myös viedä ranteen polven kohdalle ja tehdä pienemmän taivutuksen.
ylös. Pysy vielä leveässä haara-asennossa ja venytetään sitten takareisiä. Kallistu ensin toisen jalan puoleen. Siirry hitaasti toisen jalan päälle. Anna niskan olla rentona. Siirry keskelle ja nojaa rennosti jalkojen väliin. Ota käsillä kyynärtaipeista kiinni ja roikota käsiä ja päätä jalkojen välissä. Nouse rauhallisesti selkäpyöreänä ylös. Ravistele vähän jalkoja. Ja pyöräytä olkapäitä muutama kerta ympäri. Vaihda toinen suunta. Hyvä. Mene sitten kyykkyyn lattialle. Ja ojenna toinen jalka suoraksi sivulle. Venytetään sisäreittä. Kallistu eteenpäin niin, että saat sisäreiteen tuntumaan venytyksen. Ja rauhallisesti palataan kyykkyyn ja ojenna toinen jalka sivulle. Muista pitää nilkka koukussa ja nojaa eteenpäin niin, että saat sisäreiteen tuntumaan venytyksen. Hienoa. Palaa keskelle. Venytetään sitten pakaraa. Ojenna toinen jalka suoraksi. Tuo toinen jalka koukkuun siihen päälle. Ja käännä vartaloa niin, että katse on poispäin jaloista. Vedä toisella kädellä polvea itseäsi kohti. Ja hitaasti vaihda toinen puoli. Tuo toinen jalka koukkuun jalan päälle. Vedä sitä kädellä itseäsi päin ja käännä katse poispäin jaloista. Hyvä. Palaa keskelle ja ravistele vähän jalkoja. Käy sitten istumaan leveään haara-asentoon ja pidä keskivartalo suorana ja tiukkana. Taivu vasemman jalan puoleen. Venytä samalla takareittä ja kylkeä. Koita pitää rinta auki. Kuvittele työntäväsi rintaa kattoa kohti. Ja ojenna käsi suoraksi pään yli. Nouse keskelle ja vaihda toinen puoli. Pidä taas rinta auki, älä anna selän mennä pyöreäksi, vaan keskityt siihen, että rintamasuunta on kattoa kohti. Palaa keskelle ja kallistu taas toiselle puolelle. Muista koko ajan pitää pieni jännitys keskivartalossa, niin suojaat selkääsi.
Ja vielä nouse ylös ja vaihda toinen puoli. Tuo sitten jalat eteen koukkuun ja ota toisella kädellä vastakkaisesta jalkapohjasta kiinni ja työnnä itseäsi poispäin niin, että saat yläselässä tuntumaan venytyksen. Päästä irti ja vaihda toinen puoli. Hyvä. Pyöristä yläselkää ja avaa. Pyöräytä hartioita. Käydään sitten selinmakuulle. Tuo kädet suoriksi sivuille. Ojenna toinen jalka suoraksi. Ja kallistu jalkakoukussa suoran jalan yli. Käännä katse poispäin jaloista. Pidä kuitenkin lapaluut maassa. Päällimmäisen jalan ei tarvitse osua maahan asti. Suorista sitten molemmat jalat, käänny kylkimakuulle ja ota päällimmäisen jalan nilkasta kiinni. Venytetään etureittä. Päästä irti jalasta ja käy takaisin selinmakuulle. Tuo nyt toinen jalka suoraksi ja vie toinen jalka koukussa jalan yli. Käännä katse vastakkaiseen suuntaan. Käänny taas kylkimakuulle. Ja ota päällimmäisen jalan nilkasta kiinni ja venytä etureittä. Hienoa. Tule selinmakuulle ja nosta polvet syliin. Keinu rauhassa puolelta toiselle. Siirry sitten rauhassa istumaan ja venytetään ylävartaloa. Käy hyvään istuma-asentoon, esimerkiksi ristiistuntaan, ja tuo kädet selän takana ristiin. Avaa rintaa ja vie katse yläviistoon. Hengitä syvään. Avaa kädet ja tuonne edessä ristiin. Työnnä niitä poispäin itsestäsi ja venytä yläselkää. Ja vaihdetaan taas rinnan avaukseen. Vie kädet selän takana ristiin. Ja työnnä rintaa eteenpäin. Ja yläselän pyöristys. Vielä kerran tehdään molemmat puolet. Avaa rintaa. Tuo kädet eteen ja pyöristä yläselkää.
Hyvä, riittää. Ravistele vähän ja tuo kädet eteen. Aseta toinen käsi toisen käden päälle ja käännä kämmenet vastakkain. Koita saada kämmenet osumaan toisiinsa. Ja jos tämä onnistuu, niin voit työntää vielä koko pakettia ylöspäin niin, että saat olkapäihin ja yläselkään tuntumaan venytyksen. Pidä kuitenkin hartiat rentoina. Hyvä. Laske kädet alas, pyöräytä muutama kerta hartioita ja vaihda kädet toisinpäin. Yritä taas saada kämmenet toisiinsa kiinni. Ja jos onnistut siinä, niin työnnä molempia käsiä varovasti ylöspäin. Laske kädet alas, pyöräytä hartioita. Tuo sitten toinen käsi eteen ja käännä kämmen ulospäin. Ota toisella kädellä kämmenestä kiinni ja taivuta rannetta itseäsi päin. Näin saat kyynärvarteen venytyksen. Ja vaihda toinen puoli. Tuo käsi suorana eteen, kämmen ulospäin ja vedä toisella kädellä kämmentä itseäsi kohti. Hyvä, riittää. Pyörittele ranteita. Pysytään vielä ristiistunnassa ja venytetään ojentajia. Tuo toinen käsi pään viereen ja paina sitä toisella kädellä taaksepäin. Pidä hartiat alhaalla. Avaa kädet ja vaihda toinen puoli. Hyvä. Tuo kädet alas ja käydään konttausasentoon. Avaa kädet leveälle. Ja irrota toinen käsi. Pujota se toisen käden ali ja tuo pää maahan. Venytyksen pitäisi tuntua suoran käden olkapäässä sekä lapaluun seudulla. Nouse rauhallisesti ylös, pyöräytä hartiat. Ja vaihdetaan kädet toisinpäin. Tuo toinen käsi maahan ja pujota toinen käsi koukussa olevan käden alta ja vie pää maahan. Hyvä. Nouse ylös. Pyöräytä pari kertaa hartioita. Ja käydään sitten lapsiasentoon. Avaa polvia hieman auki ja nojaa jalkojen väliin. Ojenna kädet pitkälle eteen. Työnnä sitten oikeaa kättä pidemmälle, niin että saat oikealle puolelle enemmän tuntumaan venytystä. Muista hengittää tasaisesti koko ajan. Työnnä nyt vasenta kättä pidemmälle.
Nouse sitten selkäpyöreänä ylös. Käydään sitten vatsalleen makaamaan ja noustaan käsien varaan. Voit ojentaa kädet suoraksi ja viedä katseen kattoa kohti, tai voit myös olla kyynärpäiden varassa. Kumpi tuntuu tällä hetkellä paremmalta? Tämä liike venyttää vatsalihaksia. Ja laskeudu rauhallisesti mahallesi. Lepää hetki ja venytä uudestaan. Ja laskeudu rauhallisesti makaamaan. Rentouta hetkeksi kädet. Ja mennään vielä. Ojenna kädet suoraksi. Hengitä syvään. Ja koita pitää hartiat alhaalla taas. Ja palaa matolle. Ja käännytään sitten ympäri. Käy selin makuulle. Tehdään vastaliike. Tuo polvet yhdessä syliin. Pyöristä selkää ja heilu puolelta toiselle omassa tahdissa. Ojenna sitten jalat ja kädet suoraksi, vartalon jatkeeksi. Hengitä syvään. Ole hetki ihan rentona. Hengitä syvään sisään ja ulos hengityksellä vie kädet maata pitkin vartalon viereen. Hengitä sisään ja tuo kädet pään yläpuolella yhteen. Jatka näin. Ulos hengitys, tuo kädet alas, sisään hengitys ja tuo kädet ylös. Sitten on loppurentoutuksen aika. Käy sellaiseen asentoon, jossa sinun on hyvä olla. Se voi olla jalat suorana tai koukussa. Jos pidät jalkoja koukussa, niin nojaa polvia toisiaan vasten. Sulje silmät ja anna kehon olla aivan rentona. Keskity omaan hengitykseesi ja pyri rentouttamaan jokainen lihas.
Hengitä sitten oikein syvään sisäänhengitys ja puhalla ulos. Pyörittele ranteita ja nilkkoja ja herättele kehoa. Nouse sitten omassa tahdissa istumaan ja pyöritä vielä päätä puolelta toiselle. Nosta hartiat ylös ja pudota ne alas. Ja jäädään tähän hyvään ryhtiin loppupäiväksi. Oikein rentouttavaa päivän jatkoa.